Testaillaan tuunattui maustekurkkui. Eka on tuunattu lohimajoneesille, ja tää on ainakin mulle ihan uusi tuttavuus. Mä en ole edes kuullut tästä aikaisemmin. Aika hauska. Maistaa tietysti vahvasti ton maustekurkun, sit semmonen majoneesi ja sit siellä on vielä pieni semmonen lohitwisti. Mut mä haluaisin kyllä kokeilla tätä jonkun muunkin kanssa, että tää maistuisi vielä vähän voimakkaammin. Seuraavana hampurilaiskastike ja musta tuntuu, että tää on semmonen joku lapsuuden synttäreiden klassikko. Aika semmonen tietysti hampurilaistyylinen, eli hampurilaiskastike ja sit jos siellä on ollut vähän suolakurkkuja välissä. Aika voimakkaita makuja molemmat, eli vähän silleen riitelee, mut sit kuitenkin halaa lopussa. Lemppari. Aiolimajoneesi ja pikku sipulirouhe siihen päällä. Tää on hyvä. Mä alan kääntyä sen puoleen, että ei oo mitään mihin tää aiolimajo ei sopis. Mä voin laittaa ihan mihin vaan, mut kyllä toi sipulirouhekin antaa kivan pienen pikku twistin siihen. Sitten piparjuuritahna. Ja mä en oo ikin testannut tätä, enkä mä oikeastaan edes tiedä mitä tää on. Toi maku vaan niinku jatkuu ja jatkuu. Mulla on vähän semmonen olo, että miksei se mene pois jo. Aika voimakkaat molemmat. Ei ehkä ihan mun juttu, mutta kai tostakin joku tykkää. Perus varma ketsuppi. Tossa on kyllä niinku suolaisuuden ystävälle ainakin suolaisuut, että se tavallaan tuplaantuu tossa jotenkin tuntuu, että se menee potenssiin vielä. Tavallaan ihan hauska, mutta kyllä mun mielestä tommonen joku majo tai muu sopii tohon vähän silleen paremmin. Jälleen kerran toi aiolimajo menee ihan mihin vaan, joten toimii tässäkin. Piparjuuritahna. Ei ehkä ihan mun juttu, mutta kokeile sä ja kerro tykkääksä siitä. Tai voisiko näistä joku muu olla sulle semmonen sopiva välipala?